jäävään matkaan neljä ja kolmannen radanhuinen juoksija. Lankeus Kattiotis ottaa tässä erävoiton. Jäävään matkaan tällä kakkoserää sieltä. Parakalauttia pitää raskus ujalla. Meitä nousee ulkoa voimakkaasti Juho Koivisto ja ottaa sen. Ja näin matkaa kolmas enää. 17. Tää on tiukkaa taistelua erävoitosta. Sen ottaa radan 6. Ja näin matkaa neljäs erässä etukorottien 17 senaartin alkueriä. Ja neljälle radan Eiriste Valainen, Ylisen kunnan poika vetää siinä ilmaisesti. Ehkä tässä pitää puhua miehistä. Kiivesenä ja tiukkaa tasasta, niin oli ennakkoaikojenkin perusteella. Olisiko näin, että... Ja näin tulee tämä erä, jossa on erittäin kovia poikia mukana. Tässä on parhaita tilastolaitoja ennakkoa. Ja niin tulee tiukkaa taistoa tästä erävoitosta. Ja tästä kulmasta... Ja sitä lennätään viidentä rauta tullaan kaikki saltikkaat eli radan Nevalainen, mutta erittäin tiukkaa tämä taistelu on ja nousiko sieltä huomata rauta voittoon sitten. Ja näin tämä erä matkaa ja luon, että tiukkaa tarkkaan tullaan käymään radan 5, ei nuori ja sitten se ulkopuolella tullaan hyvin, mutta myöskin tulee Koskinen hyvin tuossa rauta 3.